Mistä on tämmönen? Täällä on kuvernööri pistänyt Daytonan palasiksi. Onks tää nyt hajalla? Pistetään tää vaan toriin vitu halavalla. Tai siis pistetään vitun ylihintaan, tiedätkö? Ei kusetetaan vaan tossa tonne. Tossa on tää Daytona manki. Täällä on nää viime jouluna tehdyt sähköt. Onks tää tutoriaali Daytonan kanssa? Miten avata pitkin lohko? Eka ruuvatte nää. Joka kannattaa varmaan niinku ruuvata vaan. Varmaan tarvitsit tommosia alle jalassa tommosia farkkuja. Se luuli olevan niin vitun fiini. Sitten sä oot ihan vitun fiini. Kuka Cassimirin jalassa? Sieltä näkyy vähän. On meinaa tehtaalla vähän mietitty, että mitä tehdään. Joo, täällä on joku Kasmirin kisanokka. Mä en tiedä mistä vitun rekasta tää on. Aina häyhä, 2 luotiin. Ei edes oo kulunut paljon, melkein. Kyllä tää ihan hyvin pyörii vielä. No tää pyörii vähän paskasti kyllä. Kyllä tää ainakin vielä tonne menee, jos sä et vielä joskus satkosella. Joo niin junaan jalkaläpi. Palataan sitten kun noin irti. Rupas vähän tulee paha olo jo. Tää ostosten esittely, osteista. TV-miksei ja sitten tämmönen. Maistetaan näitä karkkeja. Ekan saa apuruu. Mä nyt vittu jo okei. Tää oli ainakin ihan hyvä. Tässä on seuraavaksi tää. Oikeesti vitun hyviä karkkeja. Suosittelen kaikille. Revin reikää. Pikku close up. Täältä näyttää Daytonan pohja. Pattista. Ukosirroski lohko. Mistä on tämmönen? Kuuntele. Sehän kasaan vaan myydään. Tämähän on ihan hyvä vielä. Vähän Gorilla Gluea ja sitten juu kasaan. Ei mitään. Vittu Daytona, tää on ihan vitun menneen talven lumia. Jäkää tää nyt vaan pois meiltä. Pian ne tulee. En mä tiedä oikein. Anything you can get, check the house for false floors, cameras and trap doors. Everything you see here tonight is now yours. Find out where they sleep and check the sheets and flip the bed. Check the closets anywhere you think they use the bread. But keep your hand on the heat in case they come back. Don't be afraid to blast them or stab them in the back. Cause the only thing standing between you and the edge is a bitch ass rat who can't even act. Eventually you'll find my cheese and you can spin. Take away your aim in and watch the robbery end. Now you gotta act quick, and this the evidence. Dispose of all your clothes and shit and blow up the whip. Figure out an alibi, maybe you was with a bitch and you suck your dick so good you passed out and didn't do shit. Or maybe you was driving down the street and fell asleep cause your dickhead boss making you work all week. Whatever it is, stick with that shit until it ends. And don't tell anybody, not even your closest friends. You'd be surprised how quick your homies hang you out to dry. They lie cause they ain't get their piece of the pie. Well fuck all that, you earned every cent in the set. Just go home and count your stacks and never look back, it's rigged. Me to damnation, no religion is my creation. What's the purpose of this life? Obscene temptation, self-destruction, lead me closer to the truth of devastation. Comes a consequence created by abuse, and when they come to snuff your freedom, make a stand, they can't refuse it. Virtual thoughts and fake the pentagram. This world is an illusion. My intentions to relieve have left me down inside a hole. But through this brotherhood, I found a perfect way to gain control. A sacred act of new perception, burn the pig and bleed the goat, of which has saved my intellect and
Ai vittu! Vaivo! Selitä tekniikkaa. OS-vari, torku ja kytki. Lifanin yläkerralla ja MPR-roundi putkella. Takajarru toimii ja kaikki vittu pelaa täällä niinku ihan priimasesti. Oota. Tosta se toimii kyllä, mutta se ei vaan toimi. Hyvästä tulille vittu. Mitä helvettiä? Onks taas näitin auto? On. Älä näytä rekkaria. Mitä helvettiä? Pistähän poika parkkiin sen. Jarrua, kato, toimi vitu hyvin. Ei se toimi vittu. Ei sitä niin mä vähän vedän. Oi vittu. Oi vittu. Älä päästä irti. Ota vaan vitusti vauhtia ja hyppää. Oi vittu.